Mä pyysin teitä TikTokissa laittaa mulle erilaisia Minecraft-palvelimia, joiden hubia mä käyn arvostelee. Joten tässä videossa me käydään arvostelee erilaisia hubeja. Sieltä on PvP-servut jätetty pois, koska mä en tosiaan pelaa PvPtä, joten ne servut on jätetty pois. Eikä lähdetä sit kattoo, mitä servoja mulle tuli. Okei, ekana meillä on Hypixeli, ja täällä on vissiin tällainen syksyteema. Tää on tosi jotenkin kivan näköinen. Ja sit ehkä samaan aikaan vähän liian tyhjä. Et joo. Itse kyllä tykkään tästä niinku teemasta tällä hetkellä. Mä voisin antaa tälle arvosanan 3/5. Okei, toisena seuraavana meillä on MCC Iceland. Tää on tosi tällainen niinku paljon erilaisempi, mitä mä oon nähnyt. Tää on tällainen tosi leikkisä. Ja täällä on käytetty kivasti värejä. Mä jotenkin tykkään tästä, että tää ei ole niin perinteinen, mitä sit aikaisemmat hubit on ollut. Et tässä on niinku jotenkin tää on tällainen niinku lapsille sopeutuva. Mä tykkään tästä tosi paljon. Okei, kyllä musta tuntuu, että tää saa arvosanan 4/5. Okei, sit meillä on Koppa MC. Tää on aika tyhjä. Täällä on vissiin huoltokatko. Okei, eli tää ei oo vissiin ihan vielä valmis. Mut kyllä tää saa 2/5. Musta tuntuu, että sit kun tää on valmis, se saa se ehkä enemmän. Seuraavana meillä on Herbacrafti. Tää on kai japaniteemainen ja sitten vähän tällaista vuoristoa. Noi teleportit tai noi on tosi tommoset kivat. Ja sit noi vuoresta tulevat riippusillatkin on tosi kivan näköiset. Tää saa mun arvosanaksi 4/5. Sitten meillä on vuorossa Mutimaa. Tää on joku metsäteemainen, tai tulee ainakin itsellä mieleen. Ja sit tossa on toi Mini-Prisonin vankila. Tää on tästä eestä vähän tällainen, tai tästä keskeltä vähän tällainen tyhjä. Mut kyllä tää saa 3/5. Okei, sit meillä on sairaala. Ja tää on tosi tällainen niinku, tiivis ja tosi värikäs tää hubi. Et sit mä tykkään, että niinku, näissä hubeissa käytetään tosi paljon värejä. Niin se on kyllä niinku plussaa. Kyllä tää saa multa arvosanan 4/5. Ja jos apteekissa tulet kattoo tän, niin ihan sikahieno hubi, tykkäsin tosi paljon. Okei, sit meillä on Sermuna Uutio. Tässä on aika kiva, että nää NPCt tälleen niinku hyppii, kun sä katot niitä päin. Ja tää on tälleen kiva tämmönen, mitä ei muilla servuilla oo, niin tää on silleen tosi kiva. Okei, tää on tällainen kaupunki teemainen. Tää on tosi kiva. Tykkään tästä tosi paljon. Rehellisesti arvosana tälle on 5/5. Mä tykkään tästä tosi paljon, että tää on tällainen kaupunkiteemainen. Okei, sit meillä on Bitpixels. Tälleen etukäteen erittäin tuttu servu. Tää hubi on ehkä vähän liian pieni omaan makuun, mutta kyllä tykkään silti tästä. Sitten täältä löytyy meidän ylläpidon tällainen ravintola. Ja täältä yläkerrassa löytyy YouTube-ränkkiläiset ja sitten meidän ylläpito. Sitten täältä kallion sisältä löytyy nämä meidän eri pelimuodot, mitä täällä palvelemme
Joo, siinäpä oikeastaan tää meidän hubi on. Tää saa arvosanan 4/5. Ja pastatsi, jos sä tulet kattoo tän, niin on hieno hubi fotot. Ja sit viimeisenä meillä on erittäin tuttu Realmi. Joo, tää mihin spawnataan on tosi tällainen kiva, että kaikki on tässä niinku lähellä yhdessä samassa paikassa. Ja tää linna-teema on tosi tällainen niinku kiva. Ja sit tuolta porttien tosta kun niistä mennään, niin sieltä aukeutuu tällainen kylä. Ja joo, tää on erittäin kiva. Ja plussa siitä, että tää on niinku iso ja tämmönen avara. Rehellisesti arvosana tälle Realmin hubille on 5/5. Okei, siinä oli kaikki servut tällä erää. Mä ehkä tuun joskus tekemään tästä toisen osan. En osaa vielä sanoa, että milloin ja teinkä. Mut joo, kiitos kun katsoitte ja toivottavasti tykkäsitte tästä videosta.